He-Manin voimaa tahdon mä käyttää ja persettä näyttää didi. Kyllä, tää on ollut semmonen iso toive monien Videospace-kanavien toimesta, eli puhu joskus tästä Masters of the Universe-elokuvasta. Eli mulla ei aikaisemmin ole tästä videoa ollut. Joku unboxausvideo 7 vuoden takaa mulla tässä oli, mutta niin kun, ei se nyt kauheasti tätä elokuvaa itse sen enemmän sitten kuitenkaan sivua, mutta nyt on aika puhua tästä elokuvasta, koska nythän on tietysti tulossa tällä viikolla sitten ensi iltaan sitten tämä kyseinen uusi Masters of the Universe-elokuva, eli 2026 uusi tulkinta siitä, ja en tiedä sitten yhtään vielä tällä hetkellä, että minkälainen elokuva se on tai miten se menestyy ja näin, mutta niin kun nyt kerta näin on Mastersi tässä pinnalla, niin sitten on syytä mainita sitten tästäkin elokuvasta, joka on siis ohjannut semmonen äijä kuin Gary Goddard, ja se on vuodelta 1987, ja tuotantoyhtiönä toimi itse Menahem Golanin ja Golan Globuksen Canon Group sitten, ja tosiaan pääosaa tässä He-Mania esittää sitten itse Dolph Lundgren, ja kyllä, tämähän siis perustuu tietysti tähän kuuluisaan lelusarjaan, ja oli aika maailmassa, kun tämä oli maailman isoin lelu-franchise, ja oliko se sitten vuosina 83-86, kun tää tako satoja miljoonia vuodessa nämä He-Man ukot, ja oliko niitä nyt, mä heitän nyt ihan päästä, siis sanotaan joku 80 eri ukkoa, ja sitten oli ainakin 3 tai 4 erilaista linnaa, mitä sai, ja kaikennäköistä lisätilpehyyriä ja kaikkea semmoista, että mulla itelläkin oli tosi paljon näitä He-Man ukkoja, ja voisin sanoa, että oli tosi iso He-Man fani sitten silloin killinä, sanotaan näin 8-vuotiaana sitten, siellä kun vielä leikittiin leluilla, ja näähän on hauskoja ukkoja siis, että nämä on, no okei, tää on tämmönen, oliko tää Freakazoidilta tää lahjoitus, niin näähän on tämmösiä replikoita toisista, että näissä kaikissa periaatteessa alkuperäisessä sarjassa ainakin oli kopiot niistä vartaloista, ja mitä ne tekee tämmösiä ihmepuncheja ja tämmösiä näin, ja sehän, mikä kans kannattaa sanoa tästä Mattelin lelu-franchisesta, oli se, että siis se oli oikeastaan ensimmäinen tämmönen lelu-franchise, jota yhdessä sitten piirrossarjan avulla markkinointiin. Ja se oli varmaan tämmönen just valttikortti, mikä myi sen sitten lapsille, kun täyttä häkää. Ja se johtui siitä, että just silloin 80-luvun alkupäässä niin höllennettiin tämmöisiä niin kuin television markkinointisäännöksiä, mainostussäännöksiä. Ja se sitten mahdollisti tämmöisen vähän niin kuin NS-tuotesijoittelun sitten lapsillekin sitten. Onko se hyvä vai huono asia, niin sen saatte itse päättää, mutta näin siinä tapahtui. Ja siis tää oli tosiaan niin kuin sanottu niin kuin ihan maailman kingi sitten, että 2 tuotantokautta taidettiin tehdä näitä sarjoja, hirveä määrä jaksoja siis oli tässä sarjassa, piirretyssä sarjassa sitten, että oliko ne 130 jaksoa, ja sittenhän tuli spin-offina sitten tytöille suunnattu tämä She-Ra sitten, joka sai oman lelusarjansa sitten tällä, ja lopulta sitten Mattel kusi omiin muroihinsa sitten siinä mielessä, että niin tämä televisiosarja ei saanut enää jatkoa, että ne oli vain 130 jaksoa, sitten ne jotenkin ehkä ajatteli sillä lailla, että joo, tämä nyt varmaan riittää, että pyöritetään uusintoina näitä samoja jaksoja siinä sitten. Ja samaan aikaan myös oli sillä lailla, että tiedätkö, se oli hirveän ruhtinaalliset bonukset oli sitten tänne Mattel-lelufirman näille toimareille sitten tai markkinoille sillä, että ne halusi pistää koko ajan tuotetta vaan kaupan hyllyille, mutta ei kukaan ostanut siihen tahtiin niitä, ja niitä tilattiin hirveät määrät sinne hyllyihin, ja ihmiset tiesi, että okei, nämä tulee kohta tarjoukseen, ei kukaan osta. Että se periaatteessa mä en nyt muista, oliko se vuosi 86 vai 85 sitten, niin putosi ihan muutamaan miljoonaa sitten niistä 100 miljoonista sitten. Että tästä löytyy hyviä dokumentteja tuo YouTubessa sitten, että niistäkin minä opin tämän tiedon siinä sitten. Ja siis mä en sitä sarjaa itse ikinä kauheasti katsonut. Suomessa sitä esitettiin 3. kanavalla, eli olisiko se ollut sitten yhtenä tai 2 päivänä viikossa, joskus sillain 4 tai 5 iltapäivällä, ja silloin sitä tuli katsottua, mutta kyllä mä sanoin, että siihen aikaan kun se He-Man Suomessakin tuli, niin sitähän tuomittiin tosi paljon lehtien palstalta, mitä tää tämmönen amerikkalainen höpöhomma on sitten, kun täällä Suomessahan oltiin tosiaan totuttu justiin näihin jokin nukkumattiin ja tämmöisiin tsekkiläisiin animaatioihin, että nyt tulee tämmönen amerikkalainen testosteroni ja
uhkuva ukko, joka taistelee kaiken maailman turilaita vastaan sitten toisella planeetalla sitten. Ja se oli kovaa tavaraa silloin, mutta kyllä mä itse muistan nämä niin kaikkein parhaiten niistä ukoista. En sarjakuvista, en televisiosarjasta, vaan niistä ukoista. Että ennen sitä kolmoskanavan esitystä, niin kyllähän sitä sitten näki myös sitten kaapelikanavilla niille onnekkaille, joilla semmoinen kaapelikanava oli, mutta minä en ollut yksi niistä, mutta aina jossain kaverin tykönä niin katsottiin niitä sitten. Joo, sehän on myös se, itse asiassa Raulikin sivusi siinä omassa videossaan se, että yhtenäisyydet Conaniin on ihan mielenkiintoinen pointti, että Mattel on ilmeisesti yrittänyt tehdä Conan leluja, mutta jostain syystä tullut sitten toisiin ajatuksiin, mutta tietyt samanlaisuudet näissä on kuitenkin, että on muskelimies ja sitten on Skeletor ja sitten näitä käärmekultin hommia on siinä. Mä en ole ikinä oikeastaan ymmärtänyt, miksi Skeletor asuu käärmelinnassa, miksi se asu pääkallolinnassa, mutta niin kuin, ilmeisesti tämä käärmekultti tulee siitä, niin kuin Conan juurista siitä sitten, mutta se on vain teoria, että sitähän ei ole ikinä myönnetty, että oliko niillä joku lakikriisi, lakitaistelu siinä sitten kanssa, että niin kuin ennen kuin He-Manin myönnettiin, että se on se ihan oma franchiseinsa näin, mutta ei nyt mennä sen enempää siihen, että kaikki varmaan nyt tietää, että on kyseessä lelusarja ja olisiko tämä sitten kenties ensimmäinen lelusarjaan perustuva live action elokuva, että olihan muistaakseni Transformersia tullut sitten 85 vuodelta, joka siis Transformers oli toinen kilpailuilla lelusarja ja Mask oli kanssa ja G.I. Joe ja mitä kaikkea näitä oli ja Barbie ja tämmöisiä, mutta niin kuin, kyllä varmaan on turvallista sanoa, että tämä on ensimmäinen niin kuin elävillä näyttelijöillä tehty tämmöinen leluhommaan perustuva elokuva tosiaan. Ja Canon Group halusi sitten tehdä niin kuin oman niin kuin Star Warsinsa ilmeisesti tässä sitten ja he olivat auttamattomasti liian myöhässä, nimittäin 87 kun tämä tuli, niin kovin He-Man buumi oli jo kaukana takana, että tämä oli $22 miljoonan budjetilla tehty tämä elokuva ja floppas pahasti, että en muista minkä se box office oli, mutta tämä oli, voidaan ehkä sanoa, että tämä on niin kuin ensimmäisiä näitä Canonin alamäki-elokuvia. Sitten tulee Over the Topia ja sittenhän pistetään melkein pillejä pussiin. Mutta nyt sitten vihdoin itse elokuva Masters of the Universe. Tosiaan kattelin sen täältä, mulla on tää vanha Warner Bros. Archivein Blu-ray tässä ja sitten tietysti vanha Showtimein VHS sitten, jossa on peräti 12 vuoden ikäraja siinä sitten. Niin elokuvahan alkaa siitä, että on hirveät rähinät siellä He-Manin kotimaailmassa, eli semmoisessa paikassa nimeltä Eternia ja sieltä kusimuna pahis nimeltä Skeletor, jota näyttelee hienosti Frank Langella, niin on ottanut hallinnan täällä Pääkallolinnassa ja siellä on semmoinen joku iirislaite, mikä kun se avataan, niin sen avaaja saa sitten niin kuin universumin voimat itselleen ja siihen se tarvii sitten He-Manin sitä miakkaa ja muutenkin se haluaa helvettiin kaikki sieltä Pääkallolinnasta, koska hän haluaa hallita koko Eternia ja Pääkallolinna on se niin sanotusti pääkallon paikka. No sitten siellä on semmoinen ukko, semmoinen kääpiöäijä nimeltä Gwildor. Se on sitten keksinnösotteen niin kuin aikaportaali tai semmoinen laite, se oli se mikä key se oli toi, mikä key se oli. Itse nyt mä unohdin, siis joku tämmönen ulottuvuuksien avain sitten, portal key tai jotain semmoista, niin Cosmic Key. Cosmic Key, joka on semmonen soittimen näköinen laite, että se pitää sellaista ääntä, kun sitä näpyttelee tällä. Ja sitten kun sitä näpyttelee oikealla lailla, niin sä teleportaudut niin kuin about missä päin tahansa sitten universumia. Ja sitten tiukan paikan tulleen sitten He-Man, asemies ja Teela ja tämä Gwildor, ne käyttää sitä laitetta ja he yllätys siirtyvät sitten Tellus-planeetalle eli meidän maailmaan. Ja siellä sitten on Courtney Coxin esittämä tämmöinen muija ja hänen poikaystävänsä ja tämä laite sitten vahingossa siirtyy heidän hallintaansa ja sitten aikansa siinä näpyttelee tällainen, niin kyllähän ne Skeletorin forset tulee sitten heidän peräänsä sitten maahan. Ja tässä on sitten taas tämmöisiä Beastman-niminen pahis, mikä on yksi näistä leluhahmoista. Ja sitten oli Blade-niminen ukko, mikä on tätä elokuvaa varten keksitty. Ja sitten semmoinen liskoäijä, en muista sen nimeä, ja sitten semmoinen karvaäijä. Niin kaikki muut, paitsi tämä Beastman, on
keksitty tämän leffaa varten. Sen takia, että Mattel Oy halusi sitten uusia hahmoja siihen. Tää elokuva, siis mä en ole ikinä ollut mikään kauhean Masters of the Universe-fani, ja silloin kun mä joskus killinä näin, mä oon mikä filmi tää niin edes on, että tää kertoo jostain ihan muista asioista. Se, mikä tässä eniten mua hiersi silloin killinä, hiertääkö vielä, sen mä kerron kohta, niin oli se, että miksi tämän pitäisi sijoittua maapallolle? No okei, sen takia, koska $22 miljoonaa, vaikka on hirveä määrä rahaa, niin se kuitenkin on aika rajoitteinen kuitenkin budjetti tämmöisen tyyliseen fantasia-seikkailuelokuvaan. Joskin kun miettii, niin Aliensin budjetti on $18,5 miljoonaa, niin mikä on Gary Goddardin excuse siihen, että Aliens näyttää niin varmaan $100 miljoonan elokuvalta, mutta tämä joutui sit karsiin näinkin paljon. En mä tiedä, mutta niin kun se, että ollaan maapallolla ja sitten se, että tää ei juuri käytä niin kun edes hahmoja. Okei, He-Man, asemies, Teela, ne on siitä alkuperäisestä lelusarjasta ja sitten on tämä tää Beastman on alkuperäisestä lelusarjasta, sitten tietysti Skeletor on alkuperäisestä sarjasta, sitten Evelyn ja sitten oli vielä se Sorceress, mikä on tosi pienessä roolissa, se on siellä lähinnä vankina siellä Pääkallolinnassa, joka on se hyvisten vanki ja se on jotenkin se avain siihen, että se Iiris saadaan auki, jotain tämmöistä potaskaa tässä, niin kaikki, joo, niin se oli vähän semmoinen kusetuksen makua meikäläisen pienenä sitten, että hei, täällä on varmaan 80 erilaista hahmoa, mistä te voisitte valittaa, mutta sitten otatte niin kuin tämmöisiä random tyyppejä. Ja siinäkin kohtaa on säästetty sitten budjetissa, mikä on niin kuin mun mielestä tosi perseestä kyllä, jos minulta kysytään kyllä. Joo, mutta tosiaan siinä maassa sitten, siellä on sitten, itse asiassa nyt kun mä katoin tämän uudestaan tätä videoa varten, niin mä tykkäsin tästä paljon enemmän, mitä mä oon ennen tykännyt, koska nyt kun tää on tiedossa, että tää on maapallolla ja tällainen, niin se on itse asiassa ihan mukin menevää se fantasiatoiminta, mitä siellä tapahtuu, että siinä sitten tulee se Lubitsch, se, eli James Tolkanin esittämä tämmönen poliisi, kovaotteinen poliisi, vähän niin kuin Dirty Harry, niin se on mun mielestä kiistatta näistä sankareista kaikkein kiinnostavin hahmo, niin se sitten vähän niin kuin puolivahingossa tulee mukaan, että se, jumalauta, nyt mä tuun tutkiin saatana tätä tapausta, että onkohan tää joku venäläisten juoni tai jotain semmoista, kun lasereita lentelee ja syntikkaa joku soittelee, tähtiportti avautuu tällä ja Lubitsch on, että satana, venäläiset tulee tällainen saakeli, niin se mun mielestä varastaa jälleen kerran, siis joka kerta kun se on ruudussa, niin varastaa koko show. Ja jos joku miettii, että kuka on James Tolkan, niin sehän on tuossa muun muassa Top Gunissa, se on se lentotukialuksen kapteeni, pieni rooli. Ja sitten tietysti Back to the Futureissa se on se koulun rehtori, se on kova jätkä kyllä. Niin, siis tässä sillä on tosi iso rooli, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Ja sitten tietysti Frank Langella, joka on tää Skeletori. Okei, vähän tyhmän näköinen se naamari, että se on selvästi niinku luurangon naamari. Mutta mä jopa senkin pystyn antaa nyt anteeksi. Koska siis Frank Langella on ihan älyttömän hyvä roolisuoritus. Oikein super ilkeä pahis kyllä tässä. Joskin se ei käkätä sillain niinku siinä piirrossarjassa, mikä on vähän harmi. Ja myöskin niin ehkä se taistelukohtaus siellä lopussa, niin se on vähän aika lame kyllä, että vähän enemmän olisi jotain odottanut. Ja se ehkä Evelyn, eli Meg Fosterin esittämä Evelyn on tässä kanssa niin tosi hyvä. Ja Meg Foster on aina kyllä tosi hyvä kyllä, ei siinä mitään. Mutta se, mikä tässä kanssa harmittaa, on se, että siis ehkä tämä niinku filmin heikoin lenkki on itse He-Man, ja miten se edes voi olla mahdollista. Tämä on Dolph Lundgren suoraan vittu Rocky 4:sta, niin miten Dolph Lundgren, se on jotenkin niinku hirveän puhtoinen ja vaisu, ja vailla mitään särmää tämä niinku He-Man. Ja musta tuntuu, että He-Man on vähän statisti niinku omassa elokuvassa, että melkein se asemieskin saa niinku ihan yhtä paljon aikaa, ja Teela, mitä muuten näyttelee toi Chelsea Field, muun muassa viimeisestä partiopojasta ja kommandosta lentoemältä, niin se, musta tuntuu, että ne on about saman verran saa ruutuaikaa ja Gwildori on kanssa koko ajan äänessä, mikä ei ole mun mielestä kauhean hyvä juttu, että se on semmoinen vähän hassu tiedemies, joka kääpiön höpisee koko ajan kaikkea. Ei nyt huono maskeeraus. Itse asiassa ne tehosteet on aika hyviä, siis nämä maskeeraukset yleensä, siis nämä Beastmanit ja Blade ja se liskoäijä ja
No okei, ei Skeletori niinkään, mutta no on sekin nyt sinänsä, että ihan pätevä maskimota, niin kun tehosteet on hyviä, maskeeraukset on hyviä ja sitten tää mikä Battle Station, millä Skeletor huristelee siellä lopussa, niin ihan jees kyllä ja näin. Siis ei... Niin, se piti mainita, että tämä on sikälikin ajankohtainen elokuva, koska semmoinen uusi lafka kuin Toy Robot Video, niin ne on ilmoittanut, että tämä tulee tämän vuoden aikana, siis 2026, niin tulee 4K:na, niin kyllä mä varmaan ehkä päivitän sen siihen 4K-julkaisuun, varsinkin kun siinä uudessa julkaisussa on huhuttu, että siinä on semmoinen joku preview-leikkaus, eli ihan 4K:na, siis uudelleen restauroitu semmoinen ennennäkemätön versio, sillain, tämä niin kuin elokuvan tekijänä, niin tämä on kovin kiinnostavaa aina, kun tulee joku tämmöinen spesiaalihomma siinä mukana. Kyllä mä tykkäsin, niin kuin sanottu, niin tykkäsin tästä paljon enemmän, mitä mä oletin, että mä tykkään. Sinänsä tässä ei ole niinku mitään vikaa, tässä on kuitenkin vauhtia ja meininkiä, eikä Courtney Cox ja nämä maan asukkaat nyt sillä lailla häiritte. Ja se tosiaan James Tolkaan, se on ihan mahtavaa, kun se pääsee lopussa ammuskeleen pumppuhaulikolla siellä Eterniassa sitten. Se mikä tässä nyt, vaikka mä kehun tehosteita, niin täytyy kyllä sanoa, että se Eternia on kyllä niin köyhän miehen Eternia kuin vaan voi olla, että siellä on niin kuin käytännössä 1 tai 2 lavastetta, se Skeletorin halli, mikä on sinänsä hieno, ja sitten Quildorin kämppä, ja loput Eternia on sitten ilmeisesti vaan kuvattu jossain siellä Mojave-aavikolla, tiedätkö, että siis se näyttää siltä, se on aavikolla kuvattu, ja siellä ehkä joku 2 ihmistä kattelemassa niitä Skeletorin omia Stormtroopereita. Joo, se on vähän lame kanssa, että tässä on näitä, Skeletorilla on vähän niin kuin tämmöisiä Darth Vader Stormtroopereita, niin ne on suurimmaksi osaksi ne niin kuin tyypit, mitä tässä niin kuin tapetaan sitten, niin vaikka kuinka paljon hahmoja, mitä voisi räiskiä, mutta on säästetty nyt sitten budjetissa ja tällä, ei haluttu niin kuin lapsia ilahduttaa niin kuin hienoilla niin kuin, teekö, eri hahmoilla, että tämä on mun suosikki, sekin oli siinä, sekin oli, se teki sitä ja tätä. Semmoista nyt ei ole haluttu tehdä, koska Golan Globus tuotantoyhtiö, Canon Group, ne halusi tehdä enemmän Star Warsia. Ne halusi suunnata tämän niin kuin enemmän sitten katsojille, jotka eivät niinkään ole He-Man ystäviä eikä mitään semmoista, vaan suuremmalle yleisölle. Lisäksi Bill Contin musiikki tässä, niin sinänsä ihan ok, mutta ei se kuulosta He-Manilta. Mä olin tosi pettynyt, että tässä ei ollut He-Manin voimaa, tahdomme käyttää ja persettä näyttää biisiä. Ehdottomasti sen biisin olisi pitänyt olla siinä, koska tällä on niin paljon tämmöinen niin kun taustapaino siinä, se taustalla painaa niin se animaatiosarja, niin ehdottomasti olisi pitänyt sitä ainakin mukailla sitä tämä teema. Että nyt tämä teema kuulostaa enemmänkin Star Warsilta tai sitten Supermanilta, mikä Bill Conti on tehnyt siihen jo. Ja muutenkin, siis vaikka tämä menee ihan hyvin eteenpäin ja tässä on paljon toimintaa ja ihan siistejä ammuskelu, laserhommia tällä ja James Tolkan on puhalluka, niin muutenkin ehkä tämä elokuva kaipaisi vähän jotain särmää, että se olisi jotenkin merkittävä. Esimerkiksi vaikka tässä ei ollenkaan sitä King Randomia vai mikä Randolph vai Ramses vai mikä se on siinä lelusarjassa, niin jos tämä elokuva olisi vaikka alkanut sillä, että mä olisi ensin esitelty vaikkapa He-Man ja Randolph, niin ne on niin kuin isä ja poika, siis tosi hyvissä väleissä ja tällä, niin jos Skeletor olisi tappanut sen. Esimerkiksi Star Warsissa Obi-Wan Kenobi kuolee siinä ensimmäisessä, niin siinä saadaan vähän sellaista painoarvoa siihen, niin kuin saadaan tälle niin kuin He-Manille motivaatio niin kuin oikeasti. Saatana, niin kostaa siis Skeletorin paskalle saatana. Mutta ei tässä oikein ole mitään, että mun mielestä ei ketään hyvistä ei edes kuollut tässä. Kukaan ei yksinkertaisesti kuollut. Näitähän kuolee varmaan, mä en tiedä, 80 varmaan tässä Skeletorin Stormtroopereita, mutta yksikään hyvissä ei kuole tässä. Vaikka olisi ollut tosi paljon varaa valita hahmoja, mistä sitten ottaa uhriksi joku siinä. Joten tähän saataisiin niinku semmoinen tietty erilainen ulottuvuus. Mutta nyt sama on tämän, okei, se on tämmöinen hauska seikkailu tällä. Ja siis sekin on semmoinen asia, mikä mä ihmettelen tässä, että tämä filmi niinku täysin niinku sivuttaa sen sivuseikan, mikä siis on koko He-Manin idea on se, että I have the power. Eli He-Manhän on vähän niin kuin Superman, että se on se prinssi Adam, semmoinen nörttiäijä, jolla on se taistelutiikeri, se aina menee piiloon johonkin ja sitten se käyttää siellä jemmassa sitä miekkaansa, jolloin hän muuttuu He-Maniksi, mutta tässä se on koko ajan He-Man ja ainoastaan siellä lopussa se tekee se He-Man, I have the power, niin ilmeisesti se saa sitten vaan lisää voimaa, että se voi vetästä Skeletoria turpiin, mutta
Pointti on siinä, että siis niin kun He-Manin pitäisi varmaankin olla niin kun semmoinen incognito niin kun suurimman osaksi Adam, niin, mutta niin kun elokuvan tekijät ne ei ollut tämmöisestä asiasta yhtään kiinnostuneita, mikä on tosi kummallista sitten. Mutta joo, okei, mä ymmärrän, että tää ei ole sen tyylinen elokuva, että tää on enemmänkin Star Wars-elokuva maan päällä sitten, että näin. Joo. No, mutta siis summa summarum, ihan ok 80-luvun fantasia-toiminta-elokuva. Ei tää todellakaan paskin oo, mutta ei tää kyllä todellakaan paraskaan oo. Mutta kyllä mä aion varmastikin sen 4K:n katsella, varsinkin kun siinä on se uusi versio siitä tällä. Ja parasta tässä on tosiaan James Tolkan ja varsinkin Frank Langella sitten kyllä, että ne hoitaa tää homman kyllä ilolla kotiin kyllä, että puutteista huolimattaan ihan passeli välipala ja nyt sitten en ole ihan varma meinkö katsomaan tätä uutta Mastersia, että kun tämä video julkaisin, niin en varmasti ole sitä käynyt katsomassa, mutta kerrohan kommentteja tästä elokuvasta siinä kuvan alas sinne kommenttikenttään ja kerrohan, että olisiko se hauska, jos mä menisin senkin kattoo sen uuden Mastersin. On ihan tavallaan ihan kiva nähdä vertailukohtaa, mutta ei mitään kauheita odotuksia kyllä meikäläisillä sitä filmiä kohtaa ole, että se traileri näyttää just tämmöiseltä Marvel-hutulta, mutta hei, mene ja tiedä. Ei mitään. Semmonen He-Mani tässä kohtaa ja I have the power ja kiitos, että katsoit ja palataan seuraavassa Power-filmissä sitten aiheeseen, joka on